On tullut taas aika perinteisen lanikierroksen. Olemme, kuten näette, Tohmajärvellä Tietäväisen koululla, jossa järjestävät täällä lanit. Ja meininkihän on ihan täsmälleen samanlainen kuin Assyillä tai Vektoilla tai Lantrekeilla tai mitä näitä nyt on. Istutaan, pelataan, juodaan energiajuomaa ja vaan ollaan antisosiaalisia sosiaalisesti keskenään. Ei kai! Kaverithan siis järjesti lanit kerätäkseen rahaa leirikouluun, ymmärtääkseni. Härväsivät ja järjestivät täällä sillä tavalla, että täällä on netit kaikille ja piuhat kaikille ja kaikki toimii ja myivät lippuja. Ja täällä ollaan. Väenpaljous on suunnaton, kuten näette. Kuten laneille kuuluu, välillä täytyy ottaa vähän lepiä. Hei väsynyt lanittaja. Mitä sinulle kuuluu? Kuka pisti aurinko? Oletteko nukkunut liian vähän ennen laneja? Ei, kun mä en ole nukkunut tarpeeksi lanien aikana. Ei lanien aikana pidä nukkua. Huomenna pitää ajaa kotiin. Naapuri selvitä hengissä perille. Se on kyllä kieltämättä ihan hyvä idea, mutta jos nukkuisit vasta ennen sitä automatkaa. Jos sä nukut nyt, niin sua ei nukuta yöllä. Mä vähän kuulin sivukorvalla tossa, että mun pitäis CS:ää vielä pelata ja mä enkä sitä, että millä järjellä mun pitäis jaksaa, mutta käy mä vähän aattelin. Vielä ajattelit lannittaa? Jopa. Hyvä. Se on mun pikkuveli, jota mä saan kiusata. Sitten pitää etiä päin kuulla näihin ihan oikeisiin lainittajiin, joita täällä on. Mun mielestä tää on siistin näköistä, että tällä puolella on kaikkia, toi yksi on tolla puolella. Mut hei, aloitetaan nyt vaikka tästä. Hei. Moi lopu. Kerropas nyt meille, minkä takia nämä on paljon paremmat lainit kuin Assyt? No täällä on hyvä meininki. Kyllä, ja sitä meininkiähän on täällä siis paljon, kuten olette huomannut. Kuulutko sä järjestäjiä? En kuulu järjestäjiä. Onko järjestäjät sun tuttuja? Ei oo. Tuli... Kukaan? Ei oo kukaan. Me tuli tänne itse asiassa katsoa sua. Kato. Heti osuttiin faniin. Saman tien. Yksi, joka tuli tänne ihan pelkästään vaan meikäläistä katsomaan. Siinä kuulitte kaikki muutkin lanit. Onko ollut siistiä? On ollut joo, ja se oli kyllä siistiä päässä pelaamaan omaa idolia vastaan CS:ssä. Voitettiin ihan satanolla. Ainakin melkein. Te uskatte, niin se riittää mulle. Ootko ollut noilla isommilla laneilla vielä? Kaksi kertaa Lantrekeillä, sit oli viime vintereillä oli ja Kyöstäkeillä on ollut. Ootko sä nähnyt meidät siellä häröilemässä? Joo, oon nähnyt vintereillä näytein. Ollaanko me haastateltu sun aikaisemmin? Itse asiassa Juho haastatteli, mutta se oli silloin semmonen joku maski päässä. Ai siis, se oli Raavattinen, joka sua haastatteli siis. Se ei ollut siis Juho, se oli Raavattinen. Selvä homma! Ei muuta, jatkakaa, me siirrytään jonossa seuraavaan päivään. Päivää. Mitä sä oot pelannut täällä? No lähinnä CS:ää ja PUBGia. Ootko sä hyvä niissä peleissä? Ei se. No parempikin vois tottakai olla. Olitteko te niitä, jotka me voitettiin? No melkein voititte. Eli voitettiin. Kyllä. Me ollaan siis Juhon kanssa pelattu näitä kaikkia vastaan, vaan pihty kaikki, niin ei näillä ole mitään saumaa. Me ajateltiin, että me jättäydytään tästä turnauksesta pois, ettei näille tule paha mieli. Maksaaks toi pyssy ihan sikana paljon rahaa? No se on about 20. Miksi sulla on skinis? Onks sulla jotain superkalliita tommosia? Ei oo, toi on kallia. Miksei? No ei mulla varaa. Mutta sunhän pitää voittaa ja gamblata niitä. No se on rankkaa. Niin, aikaa vievää ja hirveetä. Onko sulla tommosia skinejä? No, on vähän. Vähän. Vähän? Määrittele vähän. Ne mitä on niin kun saanut rahaa niin kun jäänyt yli, kun on nostanut pelejä Steamissä, niin ne on nostanut avaimia ja sieltä on tullut jotain. Onko sulla semmosia, jotka maksaa 1,5 tonnia? Ei, jos mä saan semmosen, mä myyn. No niin, se kyllä kannattaa, mä oon ihan samaa mieltä. Onko sulla joku kallis? Joo, Steam Marketplacessa just. Onko sulla jotain kalliita skinejä tullut? Ei.
30, 500. No siis, en mä muista paljon Kalle oli, mutta kerran mä sain droppina ton Bravo-keissin. Ja sillä oli silloin 10 euroa arvoa. Paljon noita niin kun on noita tällaisia erilaisia skinijuttuhärveleitä? No, keissejä vai skinejä? Skinejä? Ei helvetti, varmaan tuhansia. Siis eli niitä on ihan oikeesti 8 miljoonaa erilaista ja joo, niitä joo. Vaan niinku okei. Okay. Kyllä siinä yli tonni mennään. Tää pelaa Lolia eikä CS:ää. Miksi? No, koska Loli on hyvä peli. Onko? Ootko pelannut kuinka kauan tätä peliä? No puolisen vuotta. Puolisen vuotta? Onko sä tässä hyvä? No en mä nyt mikään kauhean hyvä ole. Joko sä oot ollut lavalla pelaamassa ensin vastaan? Ei se pelaa Lolia mun tietääkseni. Niin no sillä mä vähän niinku ajattelinkin, että rupeako valehtelemaan päin naama. En mäkään tiedä pelaako se Lolia. Ei varmaan. Ei se pelaa. Okei. Okay. Toi pelaa toi Fnatic. Pelaako se pelaa. Pelaa vielä. No niin, hyvä. Silloin oli se suomalainen. Niin oli. Cyanide. Niin. Tää on muuttunut ihan kauheasti paljon. Onko tänne tullut kaikkea lisää kaikkea juttuja? No on tänne aika paljon tullut kaikkea. Uusia tsemppejä tulee vähän väliin. Tiedätkö mikä on Team Tactic Fights? Eikun vittu Team Fight Tactics. Ei uusi pelimuoto. Ai, mitä siinä tehdään? Chakkia. Sä kerät hahmoja ja sitten sä saat niille itemejä ja sit sä pelat toisia vastaan ja vastaan. Kannattaa kokeilla, se on ihan hauskaa, jos siinä niin kun, se perustuu kokonaan RNG:hen. Sitä pitää kyllä kokeilla jossain vaiheessa ihan ehdottomasti. Pelaatko säkin Lolia? Oh, no tällä hetkellä minä olen tähän loppuun peliin, niin pääsee pelaamaan hänen kanssaan sitten. Ei soolo, kun ei nyt kiinnosta. Okei, eli pelaat sitäkin. Pelaatko sä CS? No on sitä muutama 1000 tuntia tullut pelautua. Pelaatko sä pubkia? No ei ihan tuo minun peruna saata pyörittää sitä. Pelaatko sä Fortnitea? Se on syöpää se peli. Pelaatko sä R6? No pelaisin, jos on rahaa. Pelaatko sä Heroes 3? En. Pelaatko sä Settlers 2? En. Pelaatko sä Miinaharavaa? Välillä. Pelaatko sä Half-Lifea? No Half-Lifea en oo pelannut. Se piti ostaa, kun se oli alennuksessa parilla sentillä, mutta no se nyt jäi ostamatta. Liika kallis. Pelaatko sä vaikka Blackia? En. Se on konsolipeli. Mä en tiedä, onko sitä tietokoneella. Mitä romua sulla on tietokoneessa? No siellähän on joku... Mitähän sieltä löytyy näytöohjenta, prosessoria ja sun muuta ihmeellistä. Se on usein koneista löytyy tällaisia osia. Mutta RGBt sulla on ainakin kohdallaan. Pystytkö sä säätämään kaikkia ja laittaa niihin hymiöitä ja tekee no kaikkia siis, juttuja? No mitä tämä kaukosäätimellä nyt pystyy laittelemaan? Tämä mikä hirveä ihmeinen on, mutta on tässä pari eri laustilaa. On välkyttimiä ja vilkuttimia. No. Hyvä homma kuule. Onko sä ollut muilla laneilla kuin näillä? Olen. Olet? Missä kaikkialla? No ne on ollut kaikki aika lailla semmosia pikkusia laneja, mitä tuolla Mikkelin suunnalla on ollut. Mikkelin pikkulanit? Onko ollut hyvä meininki? No on se ihan jees ollut. Onko täällä ollut hyvä meininki? On. Hyvä, loistavaa. Nää on kyllä oikeesti ollut ihan kivat lanit. Tää kattoo animua täällä. Täällä on siinä tommonen loufi-striimi menossa, sieltä tulee 27 loufi-musiikkia, mutta siellä oli tässä Redditia ja sellaista, että ei mitään. Tuliko sä tänne vain selailemaan vai pelailemaan? Nyt pidetään tämmöstä pientä taukoa, että kun mä tossa oon pelannut nyt Overwatchia ja Maisamarkkaaria pelannut vähän sen. Niin joo, Overwatchikin oli olemassa. Onko sä ainoa täällä, joka pelaa Overwatchia vai onko sulla kavereita täällä pelaamassa? No, kyllä tuolla yksi tyyppi just tulee mukaan pelaa varmaan, en tiedä. Onko sä paikallisia? Ei, kun Mikkelistä nää äskeistä on mun veljiä tässä. Mikkelistä? Kerro, mikä Mikkelissä on hyvää? No, se on semmonen hyvin rauhallinen, semmonen savolainen kaupunki. Eihän se mitään erikoista. Mikkeli on savolainen kaupunki. Niin, mitä, kerro savolaisista joku vitsi. Mulla on ihan vitu kierroja. Hei, miksi sä oot uskaltanut tulla tänne, vaikka sulla on tissit? En mä tiedä, kysypä näiltä muilta pojilta. Muilta pojilta? Mitä sä pelaat? Siegee. Sä oot hyvä ihminen, kun sä pelaat Siegee. Nää kukaan muu ei pelaa Siegee. Ootko sä hyvä tässä? Vitut. Ootko sä jossain joukkueessa? Hä? Ootko sä jossain joukkueessa? Jossain joo. Missä joukkueessa sä oot? Tämmönen kuin Ainkape. Se on meidän tiimikaveri. Joo. Tai lähinnä meidän maskotti. Mitäs sulle kuuluu, Starre? Ihan hyvä tässä. Starre kuuluu myös meidän tiimiin. Niin. Starre on ainoa hyvä meidän pelaaja, rojun lisäksi. Jokeltajakin. Kuuliks sä Jokeltaja?
tuos. Siellä oli jakelu. Ketä kaikkea? Pelaatteko te joidenkin puolalaisten kanssa? Puolalaisten? Niin. Yksi tuossa on. Yksi puolalainen. Yksi. Sano sille puolalaiselle, että se on puolalainen. Oot puolalainen. Sano sille kurva. Kurva. Sano sille lupulta terveisiä, että lupulta se on terveisiä. Kurva. Miksi ette te voita? No, ei me voitet. Ainka me! Me lähti 4 tyyppiäkin ennen peli alkoi. Niin, eli te pelaatte niinku siis yhtä vastaan? Ei, nyt viittä. Ai nyt viittä. Pelaatteko te jotain kasuaalia? Joo. Miksi? Yksi on päissä. Aivan, okei. Okay. No se on niin toivottavasti vieressä. Ai. Mennään tänne, vaikka ei meillä ole tänne lupaa mennäkään. On teillä täällä käy kaikki. Noniin. Täällä on tämmönen niinku backstage, parempien ihmisten paikka. Mut hei, täällä me tullaan kiusaan näitäkin. Miksi sä pelaat tällaista? Koska me ollaan tyllyssä. Ja miksi sä pelaat tollasella vehkeellä? Koska meillä on koneeseen varaa. Mitä? Meillä ei ole koneeseen varaa. Ei oo koneeseen varaa? Lainaat kaverin konetta. Ei jaksa. Ei jaksa. Tosta noin, kato. Aaaa, okei. Okay. No siitä se lähtee, kato. Ensin pöllit näytön, sitten pöllit koneen. Kyllä siitä, kato. Sä reenaat ensin tässä GTA:ssa, eiks niin? Joo. No niin, sieltä he tuli. Ihan oikee asenne. Hei, Roju. No hei, Lupu. Sä olet täälläkin. No, ainahan mä oon täällä. Sä olit myös siellä toisessa paikassa. Ai niin, Vektaleva, joo. Niin. Ja Tuuma olemaan myös Assyillä. No niin, hyvä. Ja siltä pitää kans houkutella kyölle. Niin täytyy. Mä oon ihan ehdottomasti samaa mieltä. Roju on myös Enkapessa. Einkape. Einkape! Kiitos. Einkape. Tätä mäkin voi huutaa. Moi! Mitä sä teet? Istun. Koska sä liityt Einkapeen? Vaikka heti. Pelaatko sä R6:sta? Silloin tällä. Hyvä. Me saatiin Einkapeen lisää porukkaa. Hei, sä olet kuulemma järjestäjä ihminen. Kaikista isoin. Kaikista iso, et sä kyllä kovin iso. Se on isompi se, jolla on parti. Mieti sitä, että mä oon 14 ja mä oon tämän pituun. Niin, on se aika pitkä, mutta kyllä se partakaveri on isompi. No niin. Mä sanoin, että et sä oon isoin näistä järjestäjistä. No, kato tuota. No raiva, toi huijotti. Cool, no niin. Nyt itse asiassa asiaan. Sä järjestit tällaiset. Kerropas vähän meille, että minkä takia ja miksi ja miten ja kuinka ja miten se oli mahdollista ja mistä te varastitte avaimet tänne. No siis kaikki lähti siitä, että meidän luokavuoroja kysyi, miten me saadaan rahaa leirikouluun. Sitten minä viisena poikana oli siellä silleen, ei jumalauta, pidetään lanit. Ja sitten se oli silleen juukatella. Sitten mä laitin sille Vilmassa viestiä tokana loman päivänä, kun alkoi hiihtoloma, että mulla on porukka kasassa, joko mennään. Sitten meidän piti vaan päättää toi päivä ja sitten vaihtui koko ajan, koska oli kaikkea muuta päällekkäin. Se oli pientä häsellystä, mutta hei, te saitte tämän kasaan. Miten tämä on teidän mielestä nyt lähtenyt tästä käyntiin? Että niin kun, onko Vörtti? Tämä on mennyt ihan helvetin hyvin mun mielestä. No ei täällä ole aika kukaan riahunut, sitä vaan. No siis, silloin kun sä olit nukkumassa, niin siellä, siinä vieressä luokassa siellä oli hirveä pärske ja turske. Pärske ja turske. Onko se jotain paikallista slangia? Mitä se tarkoittaa? Että oli hirveä pärinä ja sitten oli hirveä huut. Turina, joo. Sä oot paikallisia. Kerro täältä Tohmajärveltä, mikä on täällä niinku place to be? No siis, jos sä oot... Turpaki! Niin jos sä oot nuori, niin silloin kannattaa olla nuorisotilastopilla, jos, niin kun, jos se on auki. Ja muuten varmaan kannattaa olla, tuolla on semmoinen koppi. Koppi? Katos, jota kutsutaan kopiksi. Niin sit sä voit siellä vaan istua ja olla ja siellä kaikki on kovipoikia ja tälle. Okei. Elikkä räitte ja kirailette ja juotte ediä. Ediä. Noin, mulla ei ole tosi mitään ediä, kun mulla ei ole tuota ediä. Mä aloitin tän edin, mä en viitte antaa tätä. Tuu hakee. Joo. Sitten, ajatteletteko ensi vuonna järjestää kans? Kyllä. Tai no ei. En mä voi vastata tähän kysymykseen, kun meillä on kahoot. Tulee nyt. Ja se on. Kahoot on semmonen, missä kysytään kysymyksiä ja kaikki joinaa sinne. Niin siellä on kaikki peliaiheisia ja tohoaiheisia kysymyksiä. Niin mä en voi vastata näin. Nyt, että järjestääkö ensi vuonna. Joka me juteltiin tälle. Joo. Ei se mitään. Jutellaan uudestaan. Kerro sun koneesta. Pakettikone. Mitä siellä paketissa on? Siellä on i5 ja GTX 745.
7-4-5. Joo, nauraisin. Interesting. Aika jännittää. Ei ole tullut kyllä vastaan. Jutellaan nyt tälle isolle partamiehellekin. Koska tää on nyt tää niin kuin isoin järjestäjä kooltansa. Kato nyt, se järjestää koko ajan. Vili, sun on pakko vetää rönliimitaatio. Tuolla on joku nurkassa vielä, joka on vaan piilossa. Yrittää piiloutua meidän haastattelulta, mutta me jutellaan ensin sulle. Terve, terve. Millä toi mutteri sai sut tähän mukaan? No se oli vähän silleen, että halutaanko mä järkkää lanit? Mä olin silleen, no mikä siinä voi, mä järkkään. Ja sit se oli silleen, no mä olin nyt sit lanit. Ja sit mä olin silleen, no asiakunnassa, hoidetaan homma. Mitä kaikkea tää niinku vaati, tää kasaan laittaminen? Miten te saitte niinku netin hoidettua ja kaikki tolleen? No aika tehokkaasti silleen, että käytiin juttelemassa Rexille, että voiko me käyttää koulun nettiä. Ja sit nää kaikki pöy, mitä täällä on, niin me saadaan koulun puolesta. Ja oli ja ihan hirveä työvaro. Joo, oli hauskaa. Meillä oli 6 ukkoa roudaamassa täällä, että olisi saanut olla vähän enemmän näistä leirikouluhenkilöistä, jotka haluaa tästä hommasta niin kuin sitten hyötyä. Mutta kai teillä on VIP-huoneet ja kaikki niin kuin tarjoilut sitten teille leirikoulussa, vai näiden keiden leiri, no, whatever, niin luokaretki ikinä onkaan. Ikävä kyllä se ei taida olla niin, että se nyt ei kato ja aina tasan käy onnen lahjat. Se on totta. Se on niin kuin, kyllä te tiedätte kaikki, jotka on ikinä tehnyt minkäännäköisiä ryhmätaitä. Se on se pieni osa, joka tekee ja loput kerää kunnia. No niin, on se ihan perseestä. Ei se toi. Ei näin. Mä niin paljon arvostan tätä. Ja mulla on ollut ihan ehdottoman hauskaa siis sillä tavalla, että niin kuin mä oon kerrankin päässyt niin kuin nauttimaan siitä niin kuin lanimenosta ja siitä. Toki se nyt on ehkä helpompaa niin kuin tällä porukalla kuin siitä, että siellä on 2000 ihmistä. Joo. Ja Minttu rakastaa mua, kun mä huidon tällä mikillä koko ajan, kun mä puhun. Mutta hajoa siihen. Me mennään nyt juttelemaan tolle, joka on tuo yksinään. Kiitos! Hei! Luulitko sä pääseväs karkuun, kun sä oot täällä meitä piilossa? Sovittu vaikka niin. Niin. Kuuluuko sä näihin järjestäjäihmisiin? Kyllä. Mitä sä oot järjestänyt? No, en oikeastaan mitään, mutta silti. Tulit tänne pelaaja, sanot olevas järjestäjä. Joo. Kyllä. Onks, miksi sä oot täällä niinku sivuutettuna tänne syrjää? No, höyteerit tänne tuo. Niin. Oliko tää joku arvonta? Veditte pitkää tikkua, kuka joutuu tänne? Ihan ilarittiin viimeisenä päivän myös. Aivan, okei. No siinä kohtaa ymmärretään. Joo. Totta kai viimeisenä tulleet, niin kerrotaan ne, mitä jää jäljelle. Sä pelaa Tärkutosta. Koska sä liityt Aing B? Vaikka heti. Yes! Tee mitäs ihan oikeesti joku kakkostille, millä menee. Me vaan kerätään ihan sikana porukkaa siis niinku Aing B. Mikä on tuolla MG Esportsilla on MJ Esports ite joukkue, niinku PUBGissa esim. Ja sit on Akademi-joukkue. Te voisitte tehdä Einkabe Akademi-joukkueen R6. Et sinne tulis kaikkia huonompia, jotka voisin kehittyä pelaamassa. Hei! Sä oot suuri fani. Kyllä. Onks sulla peli kesken? Mä en voi haastatella silloin näin kaukaa, mun täytyy tulla ihan oikeesti tähän lähelle. Sä pelaat R6? Kyllä pelaa. Pelaatko sä konsolilla? Kyllä. Sillä vähän kuulostaa. Miksi sä pelaat konsolilla? Sen takia, koska mulla ei ole varaa PC. Mutta tässä on tietokone. Kone. Tällä. Kyllä tällä. Tolla. En mä osta siihen. Mikset? Mä oon ostanut tän pelin jo 2 kertaa. Miks sä oot ostanut tän 2 kertaa? Sen takia, koska mä ostin tän iskallu PC:llä. No sitten mä ymmärrän. Kummalla sä oot parempi tällä vai sillä PC:llä? No PC:llä. Kaikki on paremmin aina PC:llä. Ei kukaan osaa pelata FPS-pelejä ohjaimella. Sä olet suuri fani. Kerro, ootko sä ollut muilla laneilla? En ole ollut vielä. Ootko tulossa? Oon tulossa. Mihinkä? No, tänne ainakin ensi vuonna ja sitten no assut on vähän siinä ja siinä, että kärkeekö, mutta tavoitteena kuitenkin? Oo. Eiks ne ole sitten katsoit Vektoramojaan kanssa, Alantrekkiä ja sun muuta? No en mä tiedä, Kuopiossa on jotkut laneet, mä en muista mitkä, mutta sinne olisi tarkoitus ainakin tulla. Missä se Kryo oli? Oliks Kryosta oikein se, mikä on Kuopiossa? Sanokas vielä, kuulkaa, jos me pidettäis muun TV-lanit, niin tulisitteko? Kyllä, missä riippuu. Ihan sama missä, totta kai sinne tullaan. Niin. Tää oli oikea vastaus. Vai ne missä tahansa, niin sinne tullaan. Joo, mutta siis todennäköisesti Helsingissä. Matkan kannalta. Todennäköisesti. Kyllähän me nyt tää järjestetään ihan ehdottomasti. Kun myös selkeä.
Mutta eiköhän se ollut hyvin pitkälti tässä. Me ollaan haastateltu kaikki, jotka täällä on. Kelatkaa. Eikä mennä kuin yksi video. Kelatkaa. Meidän LANI-haastattelukierros, jossa haastateltiin 100% osallistujista. Näin ikkäästi. Meinä menen jatkamaan pelaamista ilman konetta, koska mulla ei tällä hetkellä sellaista ole. Mutta joka tapauksessa menen katsomaan, kun muut pelaa. Ja pelaamaan itse puhelimella Pokemonia. Kiitos! Toholanit. Tulkaa ensi vuonna. Mahtava homma. Ja kiitos Edille, koska sponssaatte myös näitä. Aingabe! Ja Aingabe!